Kilpailutus on ajan henki myös vanhusten hoivapalveluissa. Kilpailutusinto koskee yhä laajempia kokonaisuuksia ja seutuja, joilla kilpailua ei ole nähtykään, eli maaseutua. Kilpailu ei tuo valinnan vapautta itse palvelua tarvitsevalle. Hänelle jää vain ota tai jätä. Ei kun. Ei mitään. Kun valtiovalta on asettanut tavoitteeksi vanhustenhoivan laitosasteen pienentämisen 3% ja kotihoidon kasvattamisen, ralli ja sirkus suomalaisella maaseudulla sen kun kiihtyy. Kansainväliset pääomasijoitusyhtiöt ovat nähneet vääjäämättömästi kasvavassa vanhusmassassa pistämättömän liikeidean ja runsaat voitot, varsinkin kun liiketoimintaa edistää medikalisaatio. Kilpailutus on osa uusliberalistista oireyhtymää. Iskusanoja ovat tehokkuus ja tuottavuus. Ne kuulemma kasvavat, kun tehtävät pilkotaan ja normitetaan pieniin osiin sekä rationalisoidaan, eli karsitaan minimiin. Hei. Hei hei. Miten sä oot voinut? Oikein mukavasti, kiitos. Viimeksi meillä jäi nuo brosyyrit täyttämättä. Juotiinhan me kahvia viimeksikin. Joo. Joo, kyllä juotiin. Mä merkkaan 15 minuuttia viriketoimintaa. Nythän meillä ei joka viriketoimintaa varattu tälle kerralle. Aha, mitäs me sitten tehdään? Juodaan ilman merkintöjä. Selvä. Juoda. Kun hoivatyön pilkkomiseen lisätään vielä tiukat ammattikuvat, pyörii vanhusten kotihoivassa toistakymmentä eri ihmistä ja organisaatiota, jotka vain piipahtavat vanhuksen luona. Palvelujen sisältö vastaa yhä heikommin vanhuksen omia toiveita. Niistä päällimmäisenä on kiireetön läsnäolo. Pussiperän kyläyhdistys on käynyt vastarintaan paikallisella tietotaidolla ja luovuudella ja perustanut osuuskunnan Hoivalla oikein. He ehtivätkin saada hoivasopimuksen ennen kuin päätöksenteko kuntaliitoksen myötä etääntyi uuteen kuntakeskukseen 100 kilometrin päähän. Syvän näköistä soppa. Onkohan niitä maukastakin? Sakki, Matti.